Päin, mutta kun ei käy, niin ei käy. Minä en yksin maha sille mitään. Jos se ei käy, niin se ei käy sitten. Se on nyt asia sillä tavalla, kerta kaikki. Tyhmä työ miehet. Se on kello pykälässä. On. Se alako nyt sitten. Nyt alako lakka. Itepähän tätä kerjä sitten. Minä yritin kyllä monen kertaan yritin soitto Orpon Petterille, jotta se on nyt lähellä tämä homma minunkin osalta, mutta eipä vastana mitään. Monta soittopyyntöä on jättänyt ja sähköposti laittanut, vaan ei. Ei minkäänlaista vastausta ole ukolta tullut. Niin, no, pannaan sitten kovaa kovoa vastaan. Kahtokke. Kuormahin jäi vajoksi sen tautta nyt, kun piti ruveta lakkoon. Ja minähän en muuta olisi pyytänyt kuin mulle olisi pitänyt saada se sama sopeutumiseläke. Jotta jos minä saan potkut näistä hommista, niin mulle maksetaan 5000. Riittää mulle 2000, koska minä en ole mikään materialisti. Enkä rahan perässä juoksi. Mulle riittää 2000. Sitten loppuu vasta lakko ja minä sanon tämän. Tämän sanon vain tämän kerran, jotta eteenpäin tätä tilaa sitten. Eteenpäin halusitte, jotta tämä tähän männe. Kun ei tullut yhteydenotto, niin ei tullut yhteydenotto. Ja sitten minä sanon, tällä on kauaskantoiset seuraukset tällä hommalla. Perkele. Tämä ei ole mikään pilipali homma nimittäin. Se kun loppuu tämä puun tulo tieltä. Työhän tiedät, tämä homma. Suomi elää metästä. Suomi on elänyt aina metästä. Mitenpä nyt suu pannaan, kun tieltä loppuu puun tulo? Siinäpähän sitten nähdään jumalista. Mitenkä suu pannaan siellä? Tuon minä vielä nostan. Semmoisen myönnytyksen tien. Tuon nostan tuosta kyyttiin vielä tuon pikkupölökyn. Tuohon se mahtuu hyvästi. Niin se on niin kuin ainut myönnytys nyt, mitä tulloo tästä piästä. Ja tätähän eivät tajua nämä orpot sun muut. Jotta mitkä niin kuin kauaskantoiset vaikutukset tällä hommalla. Tämä ajaa Suomen syvään lammaan, kun minä lopetan nyt vielä tämän työskentelyn. Kahtokke, mikä määrä siinä on kantoja tuossa, kuulokke. Niin tämä kun loppuu, tämä lepään tuottaminen. Kukaapa käypi sen tieltä? Orpoko meinon vaan käyvä sen tieltä? Petterikö meinon vaan sen tieltä metästä muuten käyvä? Minä vähän luulen, jotta käymätä jääpi. Nimittäin siltä mieheltä. Siinäpähän tekkö sitten itse nämä hommat. Minä vaan sitten kysyn, minä nauraksin sitten, minä menen tuonne tuppaan, menen tuonne nauraksimaan pöyvän ääreen ja nauraksin sitten sieltä, kun alkaa teollisuus kyykkämään, eikä missään ole ennen mitään. Minä lopetan nämä hommat siellä. Se on vaan sillä tavalla on se homma, että tämähän vaikuttaa, sitä ei ymmärrä ihminen, mitenkä kauaskantoiset vaikutukset tällä on, jotta
Ja mitenkä käypi sitten, eihän se vielä nytten, sanotaan keväällä, kun vielä on näitä varastoja on jonkun verran jäljellä ihmisillä. Ja ympäri Muolimmoahan näitä on, ympäri Muolimmoa. Niin ei se vielä nytten sanotaan kesäaikaan mitään, vaan katsotaan sitten ensi talvena. Ja minä voin taata sen, jotta minä voin olla lakossa vaikka 10 vuotta. Tiellä on, ei mulla oo hättä. Tiellä on kulkkeni, tiellä on teeri ja tiellä on jäniksiä, ja tiellä on vaikkaa mitä. Ei oo muuta kuin aue aukassa ja kävellä muutaman 10 metriä mehtä ja paukkatta siitä jäniksen. Ja tuossa on ateria turvattu. Tuonne pannoon peltoon perunno, porkkanno, kaikkea tuommoista. Mutta minä kysyn Petteri, mitä syöpi Petteri? Mitä syöt Petteri, kun loppuu tämä tuottavuus? Tämä kyykkevää nytten tämä mehtäala ja koko teollisuus kyykkevää nytten. Nyt sen mukaan. Ja sitten multa jäi vielä semmonen vuotimus, jossa sanoin, että minäpä lisseen tähän vuotimuksen. Ja mulle pitää olla lynksiin sitten ilmaiset bensat. Jos hyväksyt sen minun sen 2000 euron vuotimuksen, sen jos minä saan potkut näistä hommista joskus. Niin jos hyväksyt sen, niin minä nyt lisseen, se on niin kuin se. Ja sitten se, jotta ilmaiset bensat pitää lynksiin sinua. Minä haluan Neste lahjakortin. Riittää semmonen 20 000 lahjakortti, niin se riittää eläkeikä asti sitten ajella olettaen, jotta että nosta sitten polttoaineen hintoa ennen hyvin paljon ainakaan. Tai sitten jos nostatte, niin annatte toisen semmoisen lahjakortin. Niin niillä voidaan sitten jo, se on niinku se neuvottelujen lähtökohta, sopi otto yhteyttä, sopi soitto mulle ja niin sovitellaan sitten, kun minun mielestä näitä asioita pitää sovitella ja eikä vain sieltä niinku norsulluu tornista huuella, jotta nyt tehdään näin ja nyt tehdään näin. Kato, kun se saattaa olla tällä keinoin, että meikäläinen on tämmönen periaattemies. Niin kun loppujen lopulla kuitenkin, vaikka ei hirveästi niitä periaatteita olekaan, mutta on kuitenkin jotta. Niin se on, tämä työn tekeminen, se on pyhä assi kuitenkin sillä tavalla, että ei tätä, niin kun, tätä ei ilman tehdä tätä hommaa. Tämä on sillä tavalla. Niin! No en voi sitä moottorisahaa. Mulla piti jo semmonen vaatimus, että moottorisahaa uusi. Vaan en minä tarvi, kun en oo mikään materialisti enkä rahan perässä juoksija. Niin minä voin siitä sitten omista tuloista. Voin sitten otto ja osto uuden sahan ja niin ikkästi. Mutta nyt kato, sanoit, eikö vituuta? Kahtokkeen. Tuottavuus heikkeni heti, kun nyt alako tämä lakko, tuottavuus heikki, niin siihen olisi mahtunut vaikka Google-kulkija kuinka monta pölliä vielä kyytti. Ja se olisi niin heti nostanut tätä Suomen taloutta niin ylöspäin näin. Näin se olisi noussut, näin. Mutta kun ei, niin ei. Ei, niin ei. Ei sitten. Pannaan perkele kovaa vasta. Katsotaan, keneltä ensin ruoka loppuu. Ei se multa lopu. Varsin. Eikä lämpö. Mitäpähän mahtaa Petteri laittaa sitten kaminaan, kunhan ei ennen näitä tule. Niin. Minä kysyn nyt tässä. Tässä ja nyt kysyn. Saat vastata, jos haluat. Ei ole pakko. Koska minä jaksan kahtoa tämä homma. Siinä olisi kahtokkeen reservi. Reservi olisi. Ois. Vaikka ja millä mitoon kulkee, millä saataisiin Suomen velat maksettu ja talous noussut ja kaikki asiat muuttuis parhaan päin, mutta kun ei käy, niin ei käy. Minä en yksin maha sille mitään, jos se ei käy, niin se ei käy sitten. Se on nyt asia sillä tavalla, kerta kaikkiin. Ei mulla muuta. Semmosen pienen myönnytyksen minä tähän vielä tien, jotta minä ajan tämän kuorman tuonne luonne. Mutta pura en.
siihen minä sen nyt jätän ja se sopii olla siinä. Ja katsokke, siinä olisi niin kuin lähtövalmiina jo niin kuin puuta sen verran, jotta sillä ruokis ainakin puolet, ei nyt puolta Suomen kansasta, mutta neljäsosan. Niin ei, minä kiellän. Ne ei lähde nyt siitä minnekään. Minä kiellän tämän, ne on minun puita. Ja nyt katsotaan, kenellä niin kuin perse kestää pisimpään. No, sinä rupesit sitten ehtoon näille kesken urakan. Perkele, siellä ei lorvita. Töihin siitä!